Päivää. Huomenta. Edellisellä kerralla olin minä kuulustelussa, joten tänään on Riina Tainan vuoro. Minkä? Riina Taina. Miksi Riina Taina? No Riina, rohkeasta ja reippaasta ja Taina taiteellisesta. Mietit sä tätä kauankin? Eilisestä. Koko yön. Mutta onneksi muistin sen tänä aamulla vielä. Mm-hmm. Viimeksi puhuttiin musta, joten tänään puhutaan jojosta ja siitä, että miten se on päätynyt tuohon tilanteeseen, missä nyt on. Ja koska me ollaan jo sivuttu sitä, että susta piti tulla näyttelijä ja kävit teatteriopistonkin ja tajusit siellä, että ei tule kesää, niin jatketaan siitä, mitä tapahtui sen jälkeen. Sen jälkeen sä menit hetkeksi Kotkaan kikkailemaan ja keräilemään itsesi. Sen jälkeen päätit muuttaa isolle kirkolle Helsinkiin. Suurin piirtein näin. Ja olit sä silloin siis vielä alaikäinen vai täysikäinen? No siis Tampereella opiskellessani olin alaikäinen ja sitten sen jälkeen menin pariksi vuodeksi vielä Kotkaan, missä on siis kasvanut, niin miettiä, että mitä tekisin. Ja siihen liittyy myös semmoisia niin kuin henkilökohtaisen elämän asioita, että koin, että välillä pitää mennä maitojunalla ehkä takaisin funtsiin, että mikä se mun seuraava unelma olisi. Ja sitten Kotkassa ollessani täytin 18 ja samana päivänä kun täytin 18, niin tein työsopimuksen ensimmäiseen baariin. Ja olin aika monessa baarissa siellä töissä ja se liittyy tähän Helsinkiin muuttamiseen siten, että mun vikatyöpaikka Kotkassa oli semmoinen ihana kahvilaterassi meren rannalla ja silloinen ravintolapäällikkö sanoi mulle, että hei, buukkaappa kesätäyteen ohjelmaa. Ja totta kai mulla oli niinku jotain musakavereita ja sitten ne tunsi jotain musatyyppejä. Mutta sitten mä aloin ihan niinku rohkeasti ottaa yhteyttä kaikkiin ohjelmatoimistoihin ja niinku tutkia, että mitkä vois olla mielenkiintoisia bändejä siis Helsingistä, joka oli silleen iso juttu siellä. Ja sitten mä buukkasin yli 70 keikkaa, toki siinä on siis yhdet festarit eli Kotkan meripäivät mukana, sinne baariin. Ja sitten mä tajusin, että oon tekemässä oikeita juttuja, kun vedän niitä piuhoja siellä varastosta, mutta niin kuin tavallaan väärässä paikassa. Sitten sä lähdet mene. Joo, ja mä tein semmoisen älä kokeile tätä kotona ratkaisun, eli irtisanouduin hyvästä työstä, irtisanoin mun kämpän ja sitten mietin, että mistä se aloitetaan. No mutta toisaaltahan toi on tuommoinen clean slate ja niin kuin uusi startti, toi pakottaa tekemään asioita. Aika moni jämähtää, kun ne ei uskalla tehdä mitään tai edes tota. Joo, kyllä mulle oli ihan selvää, että mä halusin niin kuin Kotkasta pois syystä tai toisesta, mutta tavallaan piti myös ehkä olla niin kuin joku mitä tehdä tai joku minne mennä. Ja se Helsinkiin muuttamisen ajatus, kun se syttyi mun päähän, niin sitten oli niin kuin selvää, että siitä ei pääse eroon. Ja mulla kävi tosi hyvä säkä, koska mun kaverin äitillä oli just vapautumassa hänen omistamansa asunto vuokrayksiö Kalliosta. Ja se oli mun, niin kuin, vaikka se ei ollut mun eka oma kämppä, olin asunut myös Tampereella ja Kotkassa yksin, niin se tuntui ekalta omalta kodilta. Saanko mä esittää yhden nopean teorian tähän väliin? Saat. Mä en tiedä, mikä teitä junantuomia vaivaa, mutta siis kaikki ei-helsinkiläiset muuttaa 18-vuotiaana Kallioon. Mä oon siis käynyt Tikkurilän lukion, eli menin vantaalaisten sekaan. Joka ikinen niistä muutti Kallioon siinä vaiheessa, kun lukio päättyi, mutta minä ja mun helsinkiläiset kaverit, me levittäydyttiin silleen ympäri Helsinkiä, osa jopa Vantaalla. Mutta onko Kallio niinku tommonen uuden asukin harjoituskeskus? No ei, mutta se oli se tavallaan, mistä kaikki puhuu, että siellä on kaikki taiteilijat ja Eli kaikki päihdeongelmaiset. olin jatkamassa tuohon, että halusin omieni sekaan, mutta nyt kun sanoit noin, niin Obviously. niin, mutta siis siitä oli semmoinen mielikuva ja kyllä mä tykkäsin asua. Enää en muuttaisi Kallioon, mutta silloin tykkäsin olla paljon. Mitä sä sitten teet? Oliko sulla joku ajatus, että mitä sä haluat rupea tekemään? Ei. Mulla oli kaksi niin kuin ajatusta. Ekana, että mä teen kaikkia duuneja, mitä mä vaan keksin. Eli menin parille semmoiselle promofirmalle ja siis tein kaikkea juustoesittelyistä, hammasharjaa niihin, tiedätkö, kaupoissa on niitä tyyppejä, milloin se lääkärin takki päällä ja näin. Mä olisin halunnut nähdä tämän lääkärin takki Sitten mä olin, ja siis se, mitä sä olisit halunnut nähdä, mä olin muun muassa Kapu Morganin merirosvotyttö. Me oltiin baareissa silleen vähissä vaatteissa, juottamassa shotteja. Ja sitten mun huikein, mulla on siis aika pitkä CV, kaikkea.
ja se on kaikkein yllättävää. Mutta siis mun mielestä ehkä paras ja persoonallisin asia siellä on, että mä oon ollut kaalimato. Wow. Niin. Saitko viedä jotain ylijäämätuotteita kotiin? En Tai saanut, käytettyjä? mutta oli myös tähtihetki uralla, niin kukaan muu ei suostunut pukeutua siihen meidän tiimistä, ja mä olin myös niin kuin ainoa sopiva mittainen siihen. Niin se ilta eräässä Helsingin keskustassa sijaitsevassa baarissa, jossa luonnollisesti oltiin myymässä niitä tuotteita, päättyi siis siihen, että minä otin liukuvoiden varkaan kiinni. Ja en tiedä, kummalle oli niinku hämmentävämpi hetki. Mä veikkaan, että hänelle, tämmöiselle nuorelle, ehkä niinku sun ikäiselle 31-vuotiaalle. ja hyvin näköiselle tyypille. Siis Se minun oli niinku näköiselle. sun näköinen aika lailla, joo. Niin ainakin se vihreän puvun läpi. Niin, Ne oli siinä vaiheessa jo oikeassa töissä. niin mä tulin selän takaa ja kukaan ei kuullut mua sieltä puvun. Mutta mä näin, kun se pöllinen. Niin hän oli tosi pahoillaan ja kännissä ja sekava ja sitten toki lensi ulos. Ja sitten toinen tarina tuosta illasta oli se, että mä tarjosin vahingossa raskaana olevalle naiselle kortsuja. Koska mä en nähnyt, hän vastasi mulle just noin, niin se oli aika noloa. Mutta joo, että jotenkin olin silleen, että tein noita promohommia, ja sitten kun mä olin ollut sen pari vuotta baarista töissä Kotkassa, niin mulla oli niinku tää silloin niin kutsuttu vastaavan pätevyys, mikä jeesasi tosi paljon, että mä pystyin menemään niinku mihin vaan baariin periaatteessa, niinku, että mua ei tarvitse vahtia, vaikka toki joka baarissa on omat lainalaisuudensa, niin eihän se nyt silleen toimi, että meet vaan ja teet vaan. Sanoit, että menit maitojunalle himaan miettimään sitä seuraavaa unelmaa, joka ilmeisesti oli siis kaalimadon esittäminen baarissa. Vai niin kuin, mitä sä sitten rupesit tekemään? Oliko sulla joku tähtäin, mihin sä päädyit seuraavaksi? No sitten, joo, kyllä siinä aika nopsaa. Mä kävin siis vielä jonkun verran kuitenkin tekemässä Kotkasvuoroja ja jeesimässä siellä, mutta kyllä siinä alkoi sitten jossain kohtaa olla silleen, että pitäisi varmaan tehdä niin kuin päivisin jotain järkevää eikä vaan yöllä heilu baaritöissä, vaikka sekin oli aikaisemmin tosi kivaa ja arvostan kyllä niin kuin ihan super paljon kaikkia ravintola-alan ammattilaisia. Ja sitten mä löysin tapahtumatuotannon linjan ja mietin, että se voisi olla mielenkiintoinen kokemus. Hain sinne samaan aikaan, hain myös erään ohjelman tai yhteen ohjelmaan mukaan, jota kuvattiin Losissa. Ja pääsin viimeisen vaiheeseen asti ja sitten minulle sanottiin, että me otettiinkin nyt joku muu. Ja tästä päätellen se jää salaisuudeksi, että mikä ohjelma oli kyseessä. No ei ihan hirveän montaa suomalaista ohjelmaa kuvattu Losissa. Mutta Tai Kanadassa tai... Niin. Tää näitä nyt on. Ja sitten mä olin silleen, että no okei, mä menen sinne kouluun. Että mun missio oli tavallaan tehdä jotain, missä pääsee taas vähän niin kuin oppii uutta ja tutustua ihmisiin. Ja sitten siinä ohella niin kuin taas verkostoituu lisää ja katsoa, että mitä mä haluaisin tehdä. Mun äiti on rasittavuuteen asti sanonut aina, että mä oon niin kuin tuottajatyyppi. Että mä oon semmoinen, joka pistää asiat tapahtumaan. Ja hän on siis sanonut tätä siitä asti, kun mä oon ollut ihan niin kuin pieni. Ja jopa silloin, kun mä sanoin, että mä oon ihan paska, musta ei tullut näyttelijää, mun unelma on pilalla, niin äiti oli silleen, että ei kun sinusta tulee tuottaja, hehe. Kyllä mä en tiennyt tota. Ja mua ärsytti se ihan sikana, että ei tule. Niin eihän mustakaan pitänyt tulla toimittaja. Niin. Ja sitten sen niin kuin koulun edetessä alkoi selkeytyä, että kyllähän minusta jonkinlainen tapahtumatuottaja voisi olla tulossa. Ja mun yksi parhaat ystäviä Jessica oli silloin kanssa samalla linjalla. Ja me keksittiin, että voisi tehdä dokkarin tuottajista, siis tapahtuman tuottajista. Että vähän silleen niin kuin omana tutkimusmatkana ja niin kuin itsemme iloksi. Mutta ehkä se voisi kiinnostaa jotain muutakin. Ja sitten Jessica bongas silloin sen Yle Folkin nykyään, tai sitten taitaa olla muotoutunut Yle Kioski, tai mitä nyt menikään. Mutta silloin se oli Yle Folk, ja he jakoi tämmöisiä 2 000 euron apurahoja, starttirahoja projekteihin. Ja me oltiin silleen, että me haetaan. Ja mä oon tämän sulle ennenkin sanonut, että siinä oli niinku 2 päätä, minun ja Jessican. Jessican kamera, hän on uskomattoman hyvä kuvaaja. Ja mun ideat ja niinku rohkeus heittäytyä. Meillä ei ollut mitään kokemusta vastaavasta. Niin sitten me pakattiin minun kauppakassin kokoinen Chrysler ja saatiin Yleltä fyrkat ja kierrättiin yli 20 tapahtumaa. Ja asuttiin välillä tosi hulppeissa majoituksissa ja välillä ihan hirveässä läävissä. Ja tehtiin 3 jaksoa, jotka oli Yle Areenassa vielä muutama vuosi sitten katsottavissa. Toi pitää kaivaa jostain kyllä takaisin Yle Areenaan. Mitä sitten tapahtui? Johtiko se sua johonkin?
Joo. No ehkä seuraava tosta oli se, että kun oltiin käyty aiheuttamassa pyörimyrskyä monessa tapahtumassa, ja siis ihan pokkana kirjoitettu myös niin kuin siinä alkuvaiheessa, että moi, me tehdään tämmöistä sarjaa, tämä tulee Yle Areenaan, saadaanko tulla kuvaa ja näin. Niin sitten me jotenkin jäätiin mieleen, ja sitten me aika paljon ruvettiin kysyä niin kuin erilaisia prokkiksi. Tekee vähän sitä sun tätä, milloin järjestäjäksi, milloin tapahtumatuottajaksi, milloin juontajaksi, milloin sitä. Ja sitten Jessikan äiti, joka on myös mun hyvä ystävä, niin oli silleen, että hei nyt, että toi alkaa kuulostaa niin kuin liiketoiminnalta, että perustetaan firma. Ja Tiina on ollut, eli hänen äitinsä on ollut isona apuna. Hyvä Tiina. Siitä asti, ja itse asiassa tällä hetkellä edelleen mulla on Tiinan kanssa yhteinen yritys. Eli reittimme ovat jatkuneet samansuuntaisena. Entäs sitten? Nyt kun mennään tätä niin kuin ehkä tälleen urakeskeisesti polkua, niin haluan ehkä nostaa tähän väliin myös sen, että mähän sain siis lapsen 21-vuotiaana. Eli silloin kun melkein lähdin losiin, en lähtenyt losiin ja meninkin tapahtumatuotantolinjalle. Ja olin käytännössä koko mun kouluajan raskaana, koska se oli vuoden kestävä niin kuin, opiskelu. Ja tietysti se väritti tätä elämää niin kuin koko tämän vaiheen ja edelleenkin. Mutta sitten, koska oli tosi hyvät turvaverkot ja ystävät ja läheiset perhe, niin en mä tiedä, se on ehkä oma lukunsa sitten. Mutta samalla olin myös äiti ja kasvatin lastani. Sitten me alettiin tekemään Jessikan kanssa, me edelleen pidettiin sitä tuottajat-nimeä, mikä oli tämä meidän Yle Areenan sarjan. Ja tämä kuvattiin siis kesällä 2016. Joo. Ja Kotkasta sä lähit 12 vai 13? No virallisesti 13. Mutta siinä välissä. Joo. Niin sitten alettiin tekemään, me tehtiin monenlaisia prokkiksia, jossain vaiheessa otettiin firman nimi käyttöön, että päästettiin siitä tuottajat-brändistä irti, koska ei se nyt ole kenenkään. Ne varmaan eli aikansa. Niin. Ja siitä lähtien tämä onkin ollut tällaista aika hurjaa vuoristorataa. Missä vaiheessa tuli F-musiikki? Aika moni sut sieltä tietää. 2018. Ja tämä meni silleen, että mä olin jossain vaiheessa perinyt mentoriltani ja ystävältäni Luca Garganolta, joka on ollut niin kuin iso vaikuttaja ylipäänsä siihen, että on päässyt mukaan juttuihin, niin häneltä tämmöisen legendaarisen Samettiklubin, eli tämmöisen niin kuin laulaja- ja lauluntekijäklubin. Ja On the Rocksissa. Joo, no se on ollut siis about kaikissa Helsingin keikkapaikoissa. Mutta sieltä se varmaan sulle lähti tai tuli, Joo. Koska Luka oli silloin siellä. Kyllä, Luka oli On the Rocksin ohjelmapäällikkönä ja hän halusi, että sitä pitää hetken aikaa joku muu. Mä pidin sitä muistaakseni joku 4 vuotta sitten sen jälkeen ja pandemian asti. Ja sitten kun se muutti uuteen paikkaan, joka on myöhemmin mennyt kiinni, siinä Kaisaniemessä, niin siellä oli semmoinen tilanne, että siellä ei ollut mitään niin kuin kamoja valmiina. Ja aikaisemmin me on tarjottu näille esiintyjille piano. Niin sitten mä ajattelin, että no kyllä mä nyt kerran kuussa saadaan jostain tänne niin kuin kiippari. Silloin oli vielä Kaisaniemessä F-musiikki, joten mä marssin sinne. Ja silloin ne myymäläpäällikkö Aku oli silleen, joo, totta kai. Ja totta kai onnistuu. Ja että hän tulee sunkaan itse asiassa roudaamaankin sen ja auttaa vaikka miksaamaakin. Ja me niinku Akunkaan bondattiin heti. Sitten mä sanoin Akulle, että kiitoksena tästä, että jos sä tarvit mua joskus johonkin, että jos sulla on vaikka joku tapahtuma täällä myymälässä, niin mä voin tulla auttaa. No ei mennyt kauan, niin hän kysyi mua, että siellä on joku opettajien vippi-ilta, että tämmöinen niin ystävämyynti, että liike on illalla auki. Lennikalle Taipale soittaa siellä keikan ja näin, että tuutko auttaa, ja sitten mä menin auttaa, ja sitten mä vähän niin kuin juonsin sen, ja sitten mä seuraavana päivänä muistan, että mä olin kampin ylimmässä kerroksessa, mun puhelin soi, ja silloinen niin kuin vähittäiskaupanjohtaja Timo, jota mä en ollut koskaan tavannut, soittaa mulle, että esittäytyy, ja sitten oli silleen, että olit ollut eilen meillä juontamassa, ja mä olin ihan silleen, niin kuin, vähän katastrofia ajattelija, ja varsinkin silloin vielä olin aika epävarma itsestäni. Ja mä olin ihan silleen, että nyt tulee jotain, mä oon suututtanut. Ja vaikka mä tiesin, että en mä ole tehnyt mitään tyhmää, mutta mä olin ihan, että mietit kaikki siinä sekunnin aika läpi, tai auttanut, että täällä on nyt 3 ihmistä käynyt mun toimistossa puhumassa tästä tänä aamuna. Sitten mä oon silleen, että sinne meni mun piano. Mahtavaa draamantaju. Joo, että voisitte tulla käymään täällä, että voitaisiko me jutella niin kuin laajemmin tämmöisestä, että kun meillä on aika paljon tapahtumia. Ja mä menin sinne alun perin siis
tälleen niin kuin just nämä tapahtumat edellä. Mutta aika nopea kävi ilmi, että F, jolla on yli, niin kuin, eli F-musiikki, ei Fatser-musiikki. Mä käytän nyt tämän tilan sanoakseni, että se nimi on vaihtunut 20 vuotta sitten. Älkää sanoko sitä Fatser-musiikiksi enää, varsinkaan missään julkaisuissa. Että F-musiikki on tehnyt aina yhteistyötä artistien kanssa, mutta heillä ei ollut ketään niin kuin siihen omaan someensa, eli kertomaan sitä viestiä niin kuin heiltä päin. Ja sitten mä päädyin aika nopeasti niin kuin juttelee heidän sen johdon kanssa, että mitä sen pitäisi olla. Ja päädyin sitten myös niin kuin rakentamaan sitä. Me ollaan piirretty ihan palloja, että miten tämä niin kuin homman pitäisi toimia. Ja siitä on nyt 6 vuotta ja mun mielestä ollaan kyllä tehty aika hyvää duunia sen suhteen. Niin, sä oot siellä edelleen, totta. Niin, sielläkin. Tolle Jojon muuten ensimmäinen WhatsApp-viesti mulle koskaan oli silleen, terve, missä musaliikkeessä asioit? Terveyskeskuksessa asioidaan. Mä yritin olla vain ystävällinen, kun Taneli oli just tullut bändiin ja sitten mä ajattelin, että jos tarvitset jotain kieliä tai muuta. Niin... Se oli heti tilasin läjän. Niin. Mites korona? Vaikuttiko? No siis... Tai aika, ei niinkään silloin kun olit koronassa, ei... koska kaikki me ollaan oltu. Niin, ei se nyt hirveästi. Mulla meni vaan siis 120% töistä. Ja kaikki säästöt. Että niinku, joo. Mä jotenkin, mikä oli ehkä mun etu, niin vaikka mä en siis siinä mielessä ole sit taas katastrofia, että mä ajattelisin silleen, että kaikki niinku menee huonoiten. Että mä oon enemmänkin optimisti. Sinä oot toi, joka ajattelee, että kaikki menee päin helvettiä kuitenkin. Ja menee. Niin mä olin siinä jotenkin ehkä realistinen, että jo siinä kohtaa, kun tuli, että Kiinassa on tämmöinen ja se alkoi niinku leviä, niin mulla tuli semmoinen olo, että jos tämä tulee Suomeen, niin se tulee seisauttaa kaiken. Että jotenkin, että se oli mun ehkä etu, että mä tajusin tarpeeksi ajoissa, että multa tulee muuten menee sekä debyyttialbumin julkaisukiertue, tai niinku kaikki keikat, että kaikki omat työt, koska siinä kohtaa mä tein tapahtumia, juonsin ja vedettiin keikkoja. No niin. Siis kaikki toi meni rekan alle. Ja sitten mä olin niinku muuttamassa vielä siinä ja näin. Niin mulla tuli heti, kun me peruttiin keikkoja silloin alkuvuodesta, oliko se jotain maaliskuuta, niin semmoinen olo, että jotain pitää tehdä. Ja sitten mä kasasin semmoisen ryhmän, että niinku ruvetaan tekemään striimikeikkoja ja keksin nimen Semilive, koska keikkoja semisti livenä. Ja sitten siellä lähti mukaan yksi mun ystävä, jota ilman niin koko palvelu ei olisi syntynyt, koska kukaan meistä ei olisi ikinä osannut sellaista rakentaa. Niin hän niin käytännössä koodasi jotain, mitä vielä ei ollut olemassa siinä formaatissa. Ja se oli tosi tärkeä kokemus, koska siinä tuli opittua niin paljon uutta, esimerkiksi niin kuin tekijänoikeuksista ja lähioikeuksista. Ja se on ihan eri asia silleen buukkaa bändi tuohon viereiselle venuelle, kun striimata tässä keikka, joka menee oletuksena kaikkiin maihin ja jota voi katsoa livenä. Eli silloin se on livelippu vai sitä voi katsoa tallenteella ja sitten se onkin alvi 25,5 nykyään. Niin että siinä on tosi paljon semmoisia niin kuin liikkuvia osia. Ja me tehtiin joku reippa 30 keikkaa, se ei sitten valitettavasti enää kantanut. Me pahasti myöhästyttiin sit junasta, että se niinku olisi lähtenyt jotenkin lentoon. Koska kyllä niinku edelleenkin on sitä mieltä, että pitäisi olla enemmän semmoisia saavutettavia keikkoja, koska kaikki ihmiset ei ole kuin me, ketkä voi niinku mennä tuonne katsoa keikkoja. Ne on tosi helppo unohtaa. Mutta jonkun pitäisi saada vain se systeemi toimivaksi, että onnea siihen, ken yrittäköön. Tähän väliin täytyy sanoa, että heillä oli kyllä siis niinku paljon isoja bändejä ja artisteja siellä Amorfiksesta, Irinaa ja Sonata Arktikasta ja Lost Society. Joo, ja suosikkini oli Sonata Arktikan keikkaa kuvattiin keskellä yötä ja kesäyönä, niin me jouduttiin tekemään ohessa Instagram-liveä, koska kansainväliset fanit eivät uskoneet, että tätä tehdään Kokkolassa aamu 5, koska aurinko paistoi ja oli usvaa. Se oli hauska, koska heillä meni ihan silleen, että ei mitä. Koronan jälkeen F-hommat jatku, striimikeikat loppu, omat keikat jatku, mutta puhutaan noista erikseen joskus toiste, koska me ollaan taas kohta jo 2 vartin kahveella. Kerrankin meillä muuten on kahvia. Mutta nykyään alat hiljalleen hivuttautua politiikkaan ja sen lisäksi teet Suomen suurinta ja kauneinta metallifestivaalia.
Jälkimmäinen on totta, ensimmäisestä en tiedä. Okei, otetaan pikakelaus. Me just eilen laskeskelin, ja kyllä me päädyttiin siihen, että on tässä tullut oltua varmaan kohta lähemmässä 2000 tapahtumassa kuin 1000. Haluaisin huomauttaa, että mainitsin politiikan ensin ja metallifestivaalin sen jälkeen, ja hän sanoi, että ensimmäinen on totta, toinen ei. Kun siis toinen oli totta ja ensimmäinen ei. Noin, it's there. Ei. Kai tiedätte, ketä äänestetään. Hei nyt. Noniin, jatka. SOS, tarkoitan, Jatka. että... Joo. No niin. Tätä on vaikea tiivistää. On tapahtunut tosi paljon, mutta tänä päivänä on siis päätoimisesti työssä Suomen musiikintekijöillä, eli kaltaisteni etujärjestössä. Ja ensimmäistä kertaa työpaikasta 10 vuoteen, koska sä oot ollut yrittäjä tähän asti. Niin, nyt mä oon sivutoiminen yrittäjä. Aivan. Eli olen ollut päätoiminen yrittäjä tähän asti. Ja sitten ei mun ollut tarkoitus muuttaa elämässäni mitään. Et pandemian jälkeen on saanut aika hyvin niin kuin, kasattua itselleen taas projekteja. Ja tuli muun muassa toi niin kuin, Tuskan pesti, eli siellä teen niin kuin puolet vuodessa porttipalveluja. Ja tämmöistä kaikkea. Mutta sitten kun näin sen hakuilmoituksen tuonne Suomen musiikintekijöille, mihin olin itsekin siis vähän aikaisemmin liittynyt jäseneksi, niin sitten mä olin silleen, että vitsi, niin tästä puuttuu mun nimi. Että se oli hauska, koska se oli niin spesifi ja se oli nimenomaan, puhuttiin tapahtumatuotannoista ja viestinnästä. Että mä en sano, että se nyt on jotenkin tosi ainutlaatuista, uniikia osaamista, mutta se ei niinku välttämättä lähtökohtaisesti kulje aina käsi kädessä. Ei todellakaan. Siinä oli muitakin juttuja, jotka oli niinku 100% sun osaamista. Ja sitten jotenkin tuli semmoinen fiilis, että no, pitäisikö hakea? Ja sitten hain ja sitten pääsin ja on ollut kyllä tosi mielenkiintoista ja on ihana tehdä itselle tärkeitä asioita ja tavallaan oikeista syistä. Koska kyllä mä, jos ei ole käynyt jo selväksi, niin oon vähän semmoinen aktivisti ja niin kuin haluan muuttaa maailmaa ja haluan niin kuin tehdä konkreettisia tekoja ja keksiä niin kuin konkreettisia ratkaisuja, enkä vaan lässyttää jossain, että jonkun varmaan tarvitsisi muuttaa jotain. Lässyttäminen ei ihmiset auta mihinkään. Ja toinen, mikä ei auta, on syyllistäminen. Että on tosi helppo istua tällä puolella pöytää ja sanoa, että noi mokaa ja noi tekee virheet ja ei puhuta noille ja tälleen. Että kun ei ihminen niinku oivalla mitään, jos sä oot silleen, että sä oot väärässä. Siihen pitää käyttää Terveisiä muitakin. kaikille mielenosoittajille. Koska se on nimittäin just oli vuodesta toiseen. Mutta siis käytännössä koordinaattori on sun titteli. Ja tapahtumat ja viestintä. Ja social media. Ja kaikki, mitä siihen väliin tulee, auttava puhelin. Siis joo, kyllä me tarjotaan kaikki neuvontaa ja sitten vähän siitä riippuen, että kuka missäkin osaa auttaa. Kiitos. Nyt me ehkä tiedetään vähän paremmin, että mistä sä tuut. Kaikkihan me tiedetään jo, että mihin sä oot menossa, mutta nyt me tiedetään se, että mistä sinne on tultu. Mites meidän kysely vai? Kyselyyn tuli taas hyvin vastauksia. Kiitos teille siitä ja mä kiinnitin huomiota, että eniten ääniä oli tullut tuohon haluaisin vaihtaa alaa ja en tiedä mitä tekisi isona. Niin ehkä tässä mun tarinassa opetuksena voisi olla se, että ei tarvitse välttämättä tietää. Et mun mielestä, tai mistä olen iloinen, että mä oon itse esimerkiksi mennyt vaan rohkeasti kohti juttuja, mitkä kiinnostaa. Ja sillä maitojunalla yleensä pääsee sinne niinku starttipisteeseen takaisin. Ja että niinku mieluummin lähtee tämän lyhyen elämän aikana kokeilemaan innostavia juttuja, koska niistä tulee vähintäänkin hyviä tarinoita. Ja sitten ne voi viedä sut paikkoihin. Mutta se, että jos ei uskalla niinku rohkeasti lähteä kokeilemaan jotain, mikä voisi kiinnostaa, niin harvoin sitä kukaan tulee sitten hakemaan kotoa. Mä myös väitän, että tossa en tiedä, mitä haluaisin tehdä isona vieläkään. Jutussa ei ole varsinaisesti loppujen lopuksi kyse mistään ammatinvalinnasta, vaan enemmän semmoisesta isomman tarkoituksen etsimisestä. Että niin kuin ihmiset, jotka ei ole aina halunneet olla lääkäreitä ja sitten heistä on tullut lääkäreitä, niin etsii jotain semmoista, tiedätkö, täyttymystä ja elämän tarkoituksen löytymistä. Ja voin paljastaa salaisuuden, se on turhaa. Ei ole sellaista suurempaa tarkoitusta välttämättä kaikilla. Paitsi jos tulee uskoon tai on joku tämmöinen niin 100% lääkärihahmo, että haluaa aina lääkäriksi, sitten on lääkäri ja sitten on tyytyväinen.
Tai vaikka haluaisi poliisiksi, niin sekään ei välttämättä tuo sitä semmoista täydellistä, nyt olen iso ja tätä haluan tehdä, vaan Antti Holma joskus sanoi, että elämä koostuu 4 sekunnin onnesta tai 4 sekunnin onneista. Eli siitä, että asiat on 4 sekuntia hyvin, kun olet pessyt vessan ja istut kahvilla parvekkeella tai näin päin pois. Ja sitten sen jälkeen taas joku kusee sukille tai sukat kastuu tai jotain. Ja sitten se pitää taas kasata uudestaan. Eli niin kuin ei ole semmoista suurta täyttymystä ja tarkoitusta ei ole, vaan se koostuu nimenomaan just tuosta, mitä säkin sanoit, kiinnostavista asioista ja semmoisista sirpaleista, mitä keräilee itselleen. Niin siinä mielessä mä väitän, että toi niin kuin maali siitä, että haluaisin olla iso ja tietää, mitä tekee, mitä se, en tiedä vielä, mitä isona haluaisin tehdä, vähän niin kuin tarkoittaa käänteisesti, niin ei sellaista ole, ei sellaista kannata etsiä. Niin, mutta toisaalta taas, en mä tiedä, tarkoituksia voi olla niin paljon kuin ihmisiä. Jotkut haluaa ison perheen, jotkut haluaa edetä urallaan. Tai silleen, että eihän se tarvi olla myöskään niin kuin mikään tietty ammatti tai mikään hyvin, hyvin konkreettinen asia. Niin sitä myös ehkä tarkoittaa, niin. Että semmoista ei ole, vaan se tulee sirpaleista. Siitä, että sulla on se iso perhe, jossa haluat semmoisen, niin. Ja sitten muuten jotain kiinnostavaa tekemistä. Sori, mä keskeytin. Joo, ja sitten, koska kyllä mä tavallaan ajattelen, että on tosi tärkeää, että tekee semmoista juttua, tai tekee semmoisia asioita, mitä on itselleen tärkeää. Eli tavallaan just on se tarkoitus, mutta siinä mä oon samaa mieltä, että se tarkoitus voi olla hyvin eri. Ja sitten yksi, mihin itse olen kiinnittänyt huomioon ja mihin voin suositella kiinnittämään huomioon, on tutustua niin kuin itseensä ja omiin luonteenpiirteisiin. Jep. Koska mä oon tosi hyvä mun töissä sen takia, että ne on niitä, mitkä on mun kaltaiselle ihmiselle niin kuin helppoja, kivoja, sopivan haastavia tehtäviä. Mutta sitten jos mä joutuisin tekemään esimerkiksi työtä, jossa mä oon koko ajan yksin, niin sitten se voisi olla mulle tosi niin kuin haastavaa ja ankeeta, vaikka se työ itsessä olisi helppoa. Et se on tosi tärkeää niin kuin oppia valjastamaan omat luonteenpiirteensä. Se voi myös tapahtua sirpaleisesti niin kuin mulle. Osa mun luonteenpiirteistä sopii aivan erinomaisen hyvin poliisiksi. Osa mun luonteenpiirteistä sopii aivan erinomaisen hyvin siihen, mitä tällä hetkellä teen, mutta ei ihan 100%. Mutta sen takia mä teenkin aika monia asioita. Se on semmoista muovailuvahaa. Noniin, mitä me tehdään ensi kerralla? Vai luvataanko mitään? No me puhuttiin viime kerralla niistä parisuhdekorteista kysymyksistä, niin mä oon hankkinut meille sellaiset, tai siis mä oon sopinut, me saadaan sellaiset, mutta... Tuleeko ne ensi jaksoon mennessä? Mä toivon. Eli sitten me pelataan, mutta jos ne ei ehdi tulla vielä ensi jaksoon, niin sitten me keksitään jotain muuta. Saa ehdottaa. Heippa! Heippa!